No niin, morjesta vaan kaikille ja nyt me pelataan taas Fitbeastia. Ja mä oon nyt tehnyt joka toinen päivä videota, koska mä en oo nyt joka päivä jaksanut. Mihinköhän me tätä ollaan käytetty? Eiku ei niitä vaihto. Niitä putkia siellä. Otetaan tänne vaan. No, mulla on tollanen. Niin. Titlestä varmaan tiedätte, mitä mä nyt ruvetan tekemään, elikkäs. Mä oon tehnyt nää. Näissä kesti muuten aika kauan. Yhteen tällaiseen tarvii... Mitä se näkee? Yhden Iridium Blade. Ja näitä tarvii 8, eli 8 Iridium Blade. Siinä ei kestä nyt niin kauan, mut näissä kesti. Jokaiseen tarvii 8. Jos näitä kattoo, niin... Yhteen tällaiseen tarvii 8 tällaista. Ja näitä tarvii 8. Eli se on niinku 64 tällaista. Nää ei paljon maksa, mut... Siinä kesti, kun mä tein. Se ei ollut kauhean hauskaa. Mulla on muuten varmaan Niin, mulla taisi loppu tää. Sitten mä lähdin mainaa. Sitten mä olin niinku mainannut 3 minuuttia tai 5 minuuttia. Sitten mä muistin. Ai niin. Mullahan on täällä. Täällä näitä. Vittu. Mä olin niinku mainannut sillä, että voi helvetti näitä ei löydy. Sitten mä muistan. Ai niin, kato perkele. Nehän oli niinku siinä 10 metrin päässä. Ois ollut lisää, mut ei. Ei sitten. Onks mulla muuten V-synkki päällä? Otter. Ei. Otetaan toi tolle. Ei toimi. Max, se on kyllä ehkä vähän helpompi perform. En tiedä. Tää kyllä vähän lagii. Mun mielestä. Ihan sama. Mä katson tosta videosta, mistä tää näyttää, niin sit mä katson. Joo, ei tää näyttänyt lagimaan se video. Ainakaan mulla. Mutta vittu, jos teille lagaa, niin... Oi voi. Niin, mutta mulla lagaa ei haittaa. Ai niin. Mä siirsin tällä muuten näitä, koska mun inventory ei mahtunut, kun mulla oli näitä kaikenlaista paskaa. Enkä mä jaksanut siirtää niitä. Siirtää niitä, laitetaan toi tuon yksi jäi yli. Ja mä latasin nää kaikki. Siinä toivossa, että siihen Adjustable Energy Storage Unittiin tulisi vähän energiaa. Ettei sitä tarvi ihan nollista ladata. Mutta joo. Toi pois. Ei vittu. Adjust. Eli. Nyt meiltä puuttuu Cracktech Computer Cube. Mä muuten oikeesti itken. Jos nää ei toimi. Et nää pitää olla ei ladattu. Mä oikeesti... Sitten kenellä käy hauskaa. No joo. Aluminium dust. Hän ehkä katsotaan kuitenkin onks muuta. Oho. Titanium. Vitusta tätä saa. Aluminum. Tää. Okei. Okei. Onko mulla aluminum dustia? Sanoit, että se on... Oh yeah! Noni. Onhan tätä. Mä en oikeesti pelkäsi. Kyllä tää 60 riittää. Ei se meekään tohon. Eiks se nyt tähän? Joo, siinä se... Mä skippaan tän tästä. Mä tuun ihan juuri takaisin. No niin, nyt tätä varmaan riittää. Elikkäs, 4. Hups.
Eikö se meni näin? Eikö se meni noin? Ei. Joo. Hei, mulla oli tota. Ei tota. Tota. Sulfurgoota. Ja jos ei oo, niin tiedän mitä se sitä saa aika helposti. Mä oon varmaan heittänyt kaikki pois. No. Näkyy siellä. Jes, siinä on yksi. Ei. No. Näin me saadaan sitä ilmaiseksi. Käydäpäs vähän Mr. Mixylle. Ainakin ennen. Ja sit tästä kävellään vähän matkaa näin. Noin. 35. Tää varmaan riittää. Kiitos Mixy. Autoit mua tekemällä. Ei mitään. Kylläpäs sä oot hyvä. Me tarvittiin näitä vanneli. No, kuitenkin tuli vähän lisää varastoa. Sitten lime. Käviks tähän joku toinen? Lime drop. Ehkä kuitenkin tätä meillä on. Oho. Bone meal. Meillä on luita täällä. Tippuks ne ihan sama? Siinä on muutama. Sitten tässä on tässä on eniten overclockereita, niin tää menee nopeasti. Voisi muuten tehdä näin. Ei! Huh! Jos se on sulanut, niin... Pystyykö tää mennä vielä nopeampaa? Tää kohta varmaan räjähtää. Tää niinku oikeesti varmaan räjähtää. Laitetaan... Ei se haittaa, vaikka se räjähtää. Se on vaan uuni. Ai se ei enää toimi. Toi oli jo vähän liikaa. Ja toi. Ja toi. Noin. Okei, siinä on se maksimit. Noin, nyt palautetaan nää. Noin. Silleen ihan muutama. Otetaan noin luut tosta. Noin. Sekoillaan vähän lisää. 4. Sitten... Jos mä en väärin muista, niin se oli lapislasulia. Noin. Mitäs sinne alle tuli? Glowstonea. 4. Ei. Otetaan nyt sit nääkin. Mitä? Mä koitin olla... Noin. Sit keskelle. Ei. Glass pain. Panel pain. 4. Noin. Ei. Menikö sen näin? Sanoit se meni. Joo. Advanced machine block. Block. Tossa. Data orb. Mun mielestä mulla oli. On. Oikein. Menikö se näin? Joo. Sitten energy flow. Tehän se tälleen. Taas lisää näitä Lapotron krystalleja. No kuitenkin. Advanced circuit. Taisi olla täällä. 2. No tuolla. 2. Miten se meni? Noin. 2 tollasta. Toi. Oh! Mun taisi olla yksi. Yes. Paitsi että ne on täynnä. Ei sillä mitään väliä. Noin. Missä se olikaan tuolla? Tota noin. Nähtäis kyllä ihan, että se on oikein. Pitääks meidän tässä tälle?
Tää! Eikö toi nyt vit... Nää on oikein. On oikein. Data control circuit. Vit! Mä katsoin, että sama väri, niin... Ei helvetti. Ei oo, et oo tosissas. Sano, että... Ois ihan käy tollasii. Mä jo luulin, että mun täytyy hommaa se vitun laaseri, mut mitäs nää tehdään, okei. Mutta sulla on näitä? Ei tuolla. Ei täällä. Tos! Damn! Päätä, että tarviin 2 kertaa enemmän. Eikö se menny niin? Vai saiks tästä, kuin monta tästä sai? 4. Ajaa sit tää sinne keskelle, okei. Missä se on? Tossa. No niin! Toi tonne ja... Ai että. Ei tää niin paljon maksanutkaan. Eikä mä luulen, että sen keskiosan tekemiseen tarvii kuin 1000 pleittiä sitä iridiumia, mutta ei se tarvinnutkaan. Johtoa. Okei, kunnolla. Täytyy varmistaa, että on lossless mode. Koska jos se joo, ja tossa tulee generaattori, niin... Lopetan jut... No en mä nyt oikeesti. Vitun flaxseedit. Oh. Mulla on ollut tota tossa. Tätä oikeesti tulee aika paljon. Tai ei sitä nyt niin paljon, mutta enemmän kuin mä tuun koskaan tarvitsemaan. Mä ehkä tarviin elämässäni yhdestäkin woolia. Enintään. Mutta joo. Paljonkohan tän max inputti on tähän MFSU-hun? En tiedä. Mutta... Mietitääs, mitäs me tää tehdään? Tässä ei... Mulla oli täällä kädessä. MFSU. Niin... Pystyykö sitä vaihtamaan, mistä se... Okei. Okay. Eli tässä on max EUP. Eli EU per... P. Mikä vittu on P? Onko se päivä? Tunti, kun tässä on tik. Ja tiki. Siis yhdessä sekunnissa oli... Parikymmentä tikkeä. Parista, en mä muista. Niin. Ainoa huoli, että jotain räjähtää. No, otetaan tästä vähän johtoa kuitenkin pois. Silleen ihan reilusti. Ja vähän lisää. Laitetaas... Toh. Okei. Okay. Toi on se... Onks mun mielestä toi on se ulos... Tulo. Oliks täällä jossain joku reikä jossain? Hää? Tuolla ei näy reikää. Käytetään tätä. Mä oon ajatellut rikkoa mun... MFSU-ta. Outputtaako se niinku joka... paikasta? LR. Musta vähän tuntuu, että... Että mun täytyy testaa kreatiivessa. Hetki pieni. Joo, no niin, mä testasin sitä ja... Vittu, täytyy vaihtaa tuota puolta. Mistä mä pääsen ulos? Tosta. Otetaan sitä pois. Ei, se olisi... Noin. Eli. Mä testasin ne sen max outputti, mitä pystyy laittaa. MFSUn outs. Oli 512. Nyt täytyy katsoa, että se ei ole kiinni mihinkään. Ei, hyvä. Eli toi. Toi se outputti. 512. Vähän vielä. Ja sitten vähän miinusta.
Eli ladataas 512. Noin. Noin, noin, noin. Eli sit me voidaan yhdistää. Ja mä testasin, että jos se räjähtää, niin mitä sille käy. Niin tälle ei käy mitenkään, mutta tää räjähtää, että se ei haittaa. Paitsi että musta tuntuu, että meidän kaikki muut laitteet räjähtää. Mutta ei sillä nyt niin väliä, toi on kaikista kallein. Tarkistetaan 512. 512. Otetaan ihan varmuuden vuoksi ton verran. Ihan varmuuden vuoksi. Noin. Ja älä räjähdä. Yes. Ihanaa. Noin. Mä en kiinnitä sitä tohon. Vittu noi uunit räjähtää. Okei, meillä on toi päällä. Ihmettä, miksi sit lähtee. Voiks tää lataa näitä? Helvetti, sehän niinku... Kattokaa, kun nopea toi lataa! Oh yeah. Nyt mun ei tarvi enää odottaa miljoona... No se ei nyt ihan mene. Ootas se tyhjeni. Ai niinku mä täytin sen tän. No joo. Kuitenkin hyvin meni. Nyt voidaan... Ja jos joku tietää, että... Jos sulla on rotary maseraattorit päällä niinku... Et niissä on overclockerit, joku 4 kappaletta. Niin voiks ne räjähtää ihan itsestään? Koska mä kysyn kaikilta, että onko kukaan koskenut niihin mun rotary maseraattoreihin, niin kaikki sanoo, että ei. Niin voiks ne itsestään räjähtää vai mitä niillä on käynyt? Ja tästä räjähti muuten sit tääkin ja tästä yksi pleitti. Tollanen. Coveri, siis, niin. Ai niin, meillä on täällä muuten nää. Mä laitan vähän lisää tänne. Ettei ensi kerralla tarvitse tehdä. Mulla on aina sellainen tavoite, että kaikki on valmiiksi. Kaikkea tavaraa on valmiiksi ihan helvetisti, että jos sä tarvit joskus sitä, niin sun ei tarvi rupea alusta asti sitä tekee. Katsotaan paljon. Oho, siinä on miljoona. Ja tähän siis mahtuu 100 miljoonaa. Tää on niinku sama kuin 10 MFSU-ta. Että mulla olisi 10 MFSU-ta tästä, tässä. Niin se olisi niinku saman verran energiaa. Paljon muuten MSSU? Tarviiko siihen nykyään jotain? Ei tarvi. Siihen tarvii vaan tätä Ei. Energiakrystal... Niin. Energiakrystallia. Mut mikä ihme tää on? Onko tää joku siirrettävä MFSU? Tätä täytyy joskus testaa. Mutta kuitenkin... Tää yks oli tässä. Muistakaa... Ei mitään. Muistakaa niin. Muistakaa. Katsoa tää video loppuun. Derp. Mun piti sanoa jotain, mutta mä unohin. Nyt tuntuu vähän derpiltä. Mihinköhän tää tele vie? Joku on laittanut telen tänne, mutta se ei vie mihinkään. Niin. Haluatteko te, että mä teen tästä Towncraftissa vielä jotain tutoriaaleja, koska mun mielestä se oli ihan kiva tehdä niitä tutoriaaleja, mutta mä en enää, mä niinku periaatteessa... Mikäs chesti toi jo? Mun mielestä mä nyt tollaista tohon laittanut. Joku on varmaan laittanut sen. Ei haittaa. Ai niin, handgun. Te ootte varmaan nähnyt. Mut! Eiku, joo, te ootte nähnyt. Joo, en näytä. Tääks oli tässä, se on moro!